nyt on taas Sauhan puolituntisen aika. Sauha Roadshow ei ole itse asiassa aikaisemmin vieraillut tuolla Oulun seudulla ja ensimmäinen visiitti Iisissä sekä Ylivieskassa oli upea kokemus. Ja eläinlääkäriosiossa vierailemme tänään Oulun eläinklinikalla. Tervetuloa mukaan. Sauha Center sijaitsee keskeisellä paikalla Vantaan Tammistossa Helsinki-Vantaan lentokentän kupeessa. Tervetuloa koiramaailmaan. Koiria arvioidaan olevan Suomessa jo lähes 1 000 000. Viimeisen 4 vuoden aikana rekisteröityjen koirien määrä on kasvanut 150 000. Määrä on kasvanut tasaisesti, eikä se vaikuta olevan riippuvainen talouden yleisistä suhdanteista. Suurin osa koiran omistajista harrastaa koiransa kanssa ihan perusasioita, kuten lenkkeilyä ja oleilua. Tähän kategoriaan kuuluu meistä kaikista yli puolet. Tarjoamme mahdollisuuden laadukkaaseen yhdessäoloon ja yhdessä tekemiseen. Tämän päivän kuluttaja haluaa ja vaatii enemmän. Siistiä ympäristöä, lämpimiä olosuhteita, palveluiden korkealuokkaisuutta, ammattitaitoisia kouluttajia ja palveluntarjoajia. Soho Center edustaa uudenlaista ajattelua. Vastaamme tämän päivän kuluttajan vaatimuksiin. Täydelliset harrastusolosuhteet joka säällä. Kokous- ja tapahtumapalvelut ravintolapalveluineen, hyvinvointi- ja hemmottelupalvelut aina kynsien leikkuusta laserhoitoihin. Päivähoitopalveluista aina sesonkien koirahotellipalveluihin. Käytössäsi on myös Kuono Cafe, jossa voit viettää vaikka koirien synttäreitä. Ja kaikessa on mukana ripausviihdettä ja me tuotammekin päivittäin sisältöä sosiaaliseen mediaamme koiraihmisten iloksi. Soho Center -kokonaisuuteen liittyy kuono.fi sosiaalisen median palvelu, kuonokauppa.fi verkkokauppa ja Dog Expo Babdium koiranäyttelypalvelu. Tähän kun lisätään emoyhtiö Channel Finland Oy:n tuottama mediakokonaisuus, on myös markkinointikoneisto täydellinen. Soho Center on konsepti, jolle on tilausta koko Suomessa. Lemmikkiliiketoiminta Suomessa on suurta, noin 2 miljardia euroa, ja kasvaa kovaa vauhtia. Soho Centerit eivät jää vain Vantaan Tammistoon. Tämä avaa Soho Centerille hienot mahdollisuudet kasvaa koko maata kattavaksi ketjuksi. Seuraavaa kiinteistöä etsitään jo läntiseltä pääkaupunkiseudulta. Vuoteen 2020 mennessä on Suomeen avattu jo 6 uutta showhouse-centeriä tarjoamaan harrastusmahdollisuuksia suomalaisille koiraharrastajille laadukkaasti, turvallisesti ja koiria rakastaen. Ja nyt me matkataan Soho Roadshow kanssa näihin maisemiin, nimittäin pohjoiseen. Tässä on Sissi ja toi on Merlin ja nämä on kummatkin sarpeita. Ei taida olla kauhean montaa sarpeita Suomessa. Arvio on semmoinen 200-300 elävää yksilöä. Vaihtaan vielä näin päin. Koira jalostusrekisteristä löytyy useampi. Tarkkoja lukuja en nyt tiedä, että jotain sitä luokkaa vähäsen. Sarpeita on 2 mallia. On tämä bone mouth, mitä nämä kummatkin edustaa. Eli nämä on vähän tämmöisiä niukempia. Vähemmän ruttuisia, vähemmän massiivisia. Sitten Myth Mouth-versio on semmonen oikeinkin massiivinen ja ruttuisempi kaveri. Nyt ollaan täällä Ylivieskassa Kärkkästen pihalla. Koiria on tosi paljon, lämmin päivä ja matcho on alkamassa. Meillä on tämmöinen viime elokuussa päivävalon nähnyt yritys, joka tarjoaa lemmikeille kotieutanasiapalvelu. Ja ollaan pyritty sisällyttämään siihen mahdollisimman
kattavasti kaikki siihen, siinä tarvittavat palvelut, eli paitsi eläinlääkärin saa haluamana ajankohtana kotiin, niin, niin tätä kautta saa myös sitten tehtyä tuhkauspalvelut jo tilausvaiheessa ja on myös mahdollista sitten palvelun kautta saada tuhkaamon järjestämään kuljetuspalvelun lemmikille. Voisitko kertoa, mikä on eutanasiakäynnin kulku? Kaikkihan on hoidettu netissä etukäteen, eli tehty nämä tuhkaussopimukset ja tilattu eläinlääkäri. Ja sitten kun tämä hetki koittaa, niin eläinlääkäri tulee kotiin ja yritetään tehdä sellainen tilanne, että tervehditään siinä lemmikkiä ja otetaan ihan rauhallisesti, että se ei niinku ehtisi pelätä, että tämä on ihan niinku tuttu, joka tulee käymään. Ja sitten katsotaan, minne sen lemminkin on hyvä nukahtaa. Ja sitten se laitetaan lihakseen se rauhoite ja se on ainut pieni nippasu, jonka se sitten eläin tuntee enää siinä vaiheessa. Ja sitten siinä on aikaa rauhassa vielä omistajan kysellä ja käyttää toimenpide läpi rauhassa. Ja sitten saa lopuksi nukahtaa sinne mieluisaan paikkaansa sitten. Sellainen päivä oli Ylivieskassa Kärkkäisillä. Seuraavaksi Roadshow-vankkurit jatkaa kohti Iitä. Hei, anteeksi. Mun on pakko kysyä, mitä tuolta löytyy? Täällä on kuule tiipetispanieleita, 4 kappaletta. Täällä on meidän Antti Tuisku, löytyy täältä. Oikein tommonen oma arvon tunteva herra. Sitten täällä on meidän Antti on 5,5-vuotias. Sitten täällä on meidän Pele ja Ville. Nämä on ihan veteraani-ikäisiä, alkavat olemaan ihan puolen vuoden sisällä. Eli 7,5-vuotiaita. Joo. Ja sitten meillä on täällä vielä yksi tämmönen oikein vanha herra sitten 11-vuotias, niin meidän Kimi. Koirien turkihoitoon kuuluu oleellisena osana myös kuivaus ja seuraavassa me tutustutaankin vähän tarkemmin tähän imurin näköiseen uuteen tuotteeseen. Hyvää. Hyvää. Moikka! Moikka! Oletko sä taas treenaamassa? Joo, tultiin vähän treenaa ensi viikonlopun näyttelyä varten. Ai joo, okei. No mä katoinkin, että tää kuraparta voisi olla vähän pesun tarpeessa. Joo, vähän ehkä kyllä tarttisi semmoista ammattimaista pesua kyllä vielä ennen näyttelyä. Okei. Hei, mulla on just tullut uusi mahtava shampoosarja ja sit mä sain uuden kuivaimenkin. Pitäisikö testaa niitä? Joo, mennään vaan. Jes, loistavaa. Tule muru, mennään. Ai, sulla on toi uusi Glenin puhallin. Mulla muutamalla tutulla trimmaajalla on toi ja ne on kyllä tykännyt tosi paljon. Okei. No hitsi. Meidän täytyy mennä nyt saman tien pesemään, että päästään käyttää sitä. Joo, mennään vaan. Otappa sä koira, niin mä laitan tän Glennin kuivaimen tänne lattialle ja... Joo, vaikka sullakin on tämmönen hieno näyttelypuudeli, niin kyllä se koiran peseminen on tosi tärkeetä. Etenkin kesäsiin, kun on tosiaan paljon uivia koiria ja tällaisia, niin kyllä ne kannattaa kuivata hyvin. Et tässäkin mä saan nyt tosi nopeasti tän kuivaksi, ihan pikkuvaivalla. Ja säästyy tosiaan niitä hotspoteet, mitkä on tosi ikävä ihovaiva. Että vissiin sun koira on säästynyt niiltä tähän on, mennessä. On joo. Niin ja on se muutenkin varmasti koiralle paljon mukavampaa, että voi olla kuivana eikä
märkänä montaa tuntia. Nimenomaan. Hänellä nyt on tämmönen helppo turkki, joka kuivuukin itsestään aika nopeasti, mut sit on sellaisia turkkilaatuja, millä kestää monta tuntia kuivuu. Ja siellä kun sit se kosteus muhii ihossa, niin voi tosiaan tulla niitä ikäviä hotspotteja. Jotka sit on aika vaarallisiakin siinä vaiheessa, jos niitä ei huomaa ajoissa. Ja myös tällaiset hotspotit ja ihotulehdukset näkyy sitten, kun tätä puhaltaa ihan tuohon ihoon kiinni, niin turkki väistyy ja sieltä näkyy sitten se nahka. Ja on tosi tärkeää, että käydään välillä se koiran iho hyvin läpi, etenkin tällaiset herkkäihoset. Tosi helppo tämä portauton voimakkuuden säätö, eli mä saan koska vaan sitä sitten voimakkaammaksi. Ihan näin helposti. Yes. Joo, niin mun tutut ne trimmaajat on sanonut, että laite sopii monille turkkilaaduille, niin mitä mieltä sä oot? Joo, tällä kun nyt tässä puhaltaa, niin näkee, miten toi turkki väistää tuossa tota ilmavirtaa. Että täällähän muuten löytäisi tosi hyvin kaikki punkitkin tuolta turkin seasta, että sunkin koiralla on aika tiivistää turkki. Niin hienosti toi tosiaan näkyy toi nahka tuolta. Että jos siellä olisikin punkkeja, niin nehän löytyisi tässä sitten samalla. Niin aivan, tosi hyvä. Miten sä itse muuten noin käyttäjänä tykkäät tosta tai oot tykännyt tosta laitteesta? Aika helppo. Et toihan rullailee tuolla lattialla mukana, kun mä haluan koiraa eri kulmista kuivata. Letkukin on aika pitkä, et se niinku riittää hyvin. Et vaikka mä tuun tänne koiran taakse, niin se rullaa tosi hyvin tosta takana. Okay. No tulipas nyt tyylikäs lady. Hieno tassut. Oikein pöyhkeät tassut. Kyllä. Kyllä tuolla kuivurilla tuli nyt tosi hyvä tulos, että nämä jalkakarvat näyttää ihanan tuuheilta ja partakin on suora. Nyt kehtaa lähteä näyttelyyn. Kyllä. Oulun eläinklinikalla on ympärivuorokautinen päivystys ja paljon muuta meidän lemmikkiemme turvaksi. Ilkka ja kumppanit kertovat lisää heidän toiminnastaan. Hei, olen eläinlääkäri Ilkka Lakovaara. Toimin yrittäjänä Oulun eläinklinikalla. Toiminnassa on vuodesta 2010 ja näihin uusiin tiloihin muutimme noin vuosi sitten. Meillä on 7 eläinlääkäriä ja 10 klinikkaeläintenhoitajaa. Lisäksi henkilökuntaan kuuluu eläinfysioterapeutti. Teemme klinikallamme hyvin monenlaisia toimenpiteitä ja erityisesti kirurgiaa hyvin paljon. Meillä käy potilaita ihan Keski-Suomesta, ihan Pohjois-Norjaan ja Ruotsiin asti. Tässä on mustin jalankuva. Siinä on ollut lasta sen aikaa, että tuota, vamma ei pahene. Ja hyvin tyypillinen, varsinkin pienen koiran vamma hyppää jostain, niin tästä 1/3 alueelta täältä lähempää tassua on murtunut molemmat. Eli kyynärluu ja värttinäluu. Pienen koiran luiden korjaaminen on aika haasteellista, koska kuten tässä nähdään, niin tämän paksummankin luun läpimitta on 4,5 mm. Mutta laitetaan musti kuvauksiin ja katsotaan, miten se on se lopullinen paraneminen mennyt. On hirveän tärkeää, että musti tuotiin klinikalle, eli jos tuossa ei olisi hoidettu sitä tai hyvin usein, jos lastalla hoidetaan, niin varsinkin helposti tulee erilaisia asentovirheitä sitten, kun luu luutuu. Ja tässä tapauksessa kaikki on mennyt hyvin ja mustin osalta niin luun tiheys ja paraneminen on sujunut tosi hyvin ja niin kuin nähdään askelluksestakin,
ei ole mitään ongelmaa. Mä oon Greta Alasaarela ja mä oon yksi meidän eläinlääkäreistä täällä Oulun eläinklinikalla. Ja meillä on tosiaan päivystys täällä meidän eläinklinikalla. Eli noiden virallisten aukioloaikojen ulkopuolella me päivystetään. Eli käytännössä ollaan auki 24/7. Ja päivystysaikana meillä on mahdollista tehdä ihan kaiken näköisiä vaativiakin leikkauksia. Päivystysaikana onnistuu laajemmatkin tutkimukset, röntgenkuvaukset, ultraäänitutkimukset, laajat verinäytteet ja muut vastaavat. Ja tulevaisuudessa myös magneettikuvaukset. Seuraavaksi meillä on tämä Alma-koira, eli Alma on 11-vuotias pisoni ja sillä on virtsakivivaivaa. Ja Alma leikataan tänään. Heidi ottaa tuonne ruiskuun vähän tavaraa, että saatais pikkusen näytettä siitä, mitä sieltä löytyy. Suoranaisesti täällä ei tunnu nyt kiviä, mutta kurkataan tuo rakon sisusta, miltä se näyttää. Tehdään pieni viilto tuohon. Tässä avataan rakkoon pieni reikä. Heidi, annakko sen pienen kauhan sieltä? Mä laitan tänne nyt tätä keittosuolaliuosta, niin saadaan huuhdottua tuo rakko. Kaikki se kidesakka sieltä pois. Nyt tuntuu täällä. Noin, nyt rupes tulemaan nätisti tavaraa. Hirveän tärkeää, että saadaan se sakka pois, jotta se osaltaan ei ärsytä rakkoa ja toisaalta niin erittäin tärkeää, että saadaan sitten kuitenkin siitä se selkeä näyte otettua, joka sitten laboratoriossa tutkitaan ja sen perusteella sitten mietitään se jatkohoito, yleensä ruokinnallinen, riippuen kiteiden laadusta. Ja no vain tuo. Maaliskuulta asti erikoisruokavaliolla yritetty liuottaa noita kiteitä pois ja syystä tai toista ei ole onnistunut. Ja kun tuli kontrolliin, niin siellä oli erittäin runsaasti verta ja valkosoluja edelleen. Ja röntgen- ja ultraäänitutkimusten perusteella päädyttiin sitten, että kurkataan, mitä siellä löytyy. Eli tuo sakka sitten, kun me saadaan se otettua, niin lähetetään labraan ja otetaan siitä analyysi ja katsotaan, mitä sieltä löytyy. Sen perusteella tosiaan sitten se jatkohoito, joka kiteiden kautta kivien luonteesta riippuen, niin määritetään ja katsotaan sitten se erikoisruokavalio, mikä sitten määrätään. Sauha kävi 5 vuotta sitten tutustumassa ihastuttavaan perheeseen. Mitä heille kuuluu nyt? Siitä seuraavassa. Kiinan harjakoira on rotuna vanha. 1800-luvun lopulta mandariini Kiinassa. Se on jalostettu todennäköisesti lämmittämään ihmisten sänkyjä tai rottakoiraksi, ehkä kuitenkin merimiehille. Merimiehet on tuonut ne aikanaan sitten Britanniaan, joka on tänä päivänä Kiinan harjakoiran isäntämaa. Ja Suomeen Kiinan harjakoira on tullut 1986 muistaakseni. Kiinan harjakoira on erikoisen näköinen. Ihmiset ylipäätään rakastuu sen hauskaan ulkonäköön ja sitä on vähän kaikenlaisilla ihmisillä. Sitikoiranahan se on erinomainen.
puuterin kanssa touhuvat ihmiset yleensä tykkää turkin laitosta enemmän tai vähemmän, mutta ne haluaa myöskin tämän hauskan harjakoiran ulkonäön. Mutta ne saa silloin turkin ja hauskan ulkonäön yhdessä paketissa. Kiinan harjakoira sopii minkälaiseen perheeseen tahansa. Se on ihmisystävällinen, reipas, vilkas. Karvattoman harjakoiran saa lähes myöskin hilseettömäksi rasvaamalla ja pukemalla. Eikä puuteriuiskusta lähde karvaa, jos ne on semmoisia esteitä. Kiinan harjakoira on tosi ystävällinen, kiva, pieni koira, syliin mahtuva, kulkee mukana. Kaupunkikoirana erinomainen, mutta kulkee mielellään myös metsässä ja lenkillä mukana. Sopii kenelle tahansa. Kiinan harjakoira sopii melkein mihin tahansa harrastukseen. Kovin tavoitteellista se harrastus ei voi olla. Sääntö vahvistakoon poikkeusta. Kyllä löytyy yksilöitä, jotka jaksaa, mutta minä itse sanon aina, että Kiinan harjakoira on vähän tuulella käyvä. Kun puhutaan jalostuksesta, tämmöinen karvaton Kiinan harjakoira kantaa perimässään sekä karvasuuden että karvattomuuden geeniä, joten tämmöinen nakukoira pystyy synnyttämään puutereita, mutta sitten tämmöinen puuteri ei kanna perimässään mitään muuta kuin karvasuuden geeniä, eli jos kaksi puuteria yhdistää, niin sieltä ei synny muuta kuin puutereita. Kaikki hyvä loppuu aikana ja niinkään myös tämän Souhaan jakson, mutta ei hätää. Mä toivotan teille oikein ihanaa viikkoa ja nähdään ensi kerralla. Se on moro!